Riippuu todella paljon, mihin käyttöön ne tulee. Kenties tuleeko ne töihin, tuleeko ne lentokonekäyttöön, tuleeko ne juoksimiseen, urheilemiseen, uimiseen. Vaihtoehtoja löytyy todella paljon oikeastaan kaikilta merkeiltä, joten ehdottomasti kannattaa tulla käymään myymälän puolelle, katsoa valikoimaa, jossa myyjä pystyy sitten taas auttamaan valitsemaan ne oikeat kuulokkeet juuri siihen oikeaan käyttötarkoitukseen. Uudet vastamelukuulokkeet on erittäin tehokkaita blokkaamaan pois ulkoista hälyä. Myöskin hyviä siinä, että ne ei päästä paljon ääntä ulos kuulokkeista, eli ei niin sanotusti myöskään vuoda. Meiltä löytyy erittäin useita vaihtoehtoja ja oikeastaan jokaisesta hintapisteestä, joita voi testata meidän myymälöissä. Vastamelukuulokkeita löytyy monenlaisia. Erilaiseen käyttöön erilaisista hintapisteistä. Kannattaa miettiä sitä, että miten vahvasti on tarve sille, että kaikki häly ympäriltä häviää, koska sellaisiakin malleja oikeasti löytyy. Eli lentokoneessakin voi käyttää kuulokkeita sillä tavalla, että oikeasti voit keskittyä siihen musiikkiin tai podcastiin tai mitä ikinä kuunteletkaan. Tukeamäen Gigantin myymälöissä meillä löytyy useita eri vaihtoehtoja joka hintapisteestä. Se on oikeastaan ihan siusta kiinni. Tosi moni nykyään ei tykkää ylimääräisistä kaapeleista. Tosi monet puhelimet on nykyään sellaisia, että niissä ei suoraan edes ole kuulokeliitäntää. Bluetooth-kuulokkeet on tullut tosi paljon markkinoille. Niiden akun kesto on hyvä, ne on helppo asentaa ja niiden äänenlaantu on todella huikea. Joten itse suosittelisin mieluummin langattomia, mutta se on oikeastaan ihan aina käyttäjistä kiinni. Urheilukäyttöön on tärkeää valita kuulokkeet, jotka kestää sekä hikeä että vettä. Yleensä urheilukäyttöön nykyään suositaan täysin langattomia kuulokkeita, koska niiden akunkesto ja käytettävyys pesee yleensä langalliset klassiset ratkaisut.